aritmeettisen lukuinen summa ja ensimmäinen esimerkki siihen liittyen tässä videossa. Ja esitellään uudenlainen merkintä. Eli lasketaan tämmöinen summa, kun i käy ykkösestä viiteen sataa. Eli toi merkki on kreikan kielen iso sigma-kirjain. Ja sitä summa summamerkkinä, sillä tarkoittaa semmoista summasilmukkaa. Eli tämä merkintä toisenoin tarkoittaa, että että meillä on tuonne summa muuttuja, joka tässä nyt on nimeltä i. Se voisi olla myös nimeltä vaikkapa j, tai se voi olla k, tai se voi olla joku muu kirja. Yleensä i, j ja k käytetään noista summa muuttujista, johtuen siitä, että i on niin kuin index. ja sitten siitä eteenpäin seuraavat kirjaimet i ja k. Mutta käyttäisiin vaikka nyt kirjainta i. Tällä iillä ei ole nyt sinänsä mitään tekemistä sen vektoreihin liittyvän kantavektori iin kanssa. Ne on eri asia. Eli tämä on i niin kuin indeksi. Ja sitten tämä meidän lauseke, mitä summataan, on tämmöinen, että 2i miinus 1. Eli tämä tarkoittaa nyt siis sitä, että i lähtee ykkösestä ja kun lukee 500 asti, ja joka kerta lasketaan tuo lausekkeen arvo, ja aina tulee summamerkki väliin, eli tulee kaksi kertaa iin arvo, eli ensimmäinen arvo ykkönä, miinus yksi, ja plusmerkki, ja sitten tulee kaksi kertaa, ja sitten i kasvaa yhdellä, eli 2 kertaa 2 miinus 1. Ja sitten taas i kasvaa yhdellä, eli 2 kertaa 3 miinus 1. Ja taas i kasvaa yhdellä, eli 2 kertaa 4 miinus 1. Ja niin edelleen jatketaan. Ja sitten viimeisenä tulee 2 kertaa 500 miinus 1. Eli tämä on se summa, mikä täytyisi laskea. Ja sievennellään pikkasen tuota kautta, että minkälainen lausuke sitten tulee. 2 kertaa 1 on 2, niin sitten vähennetään 1, niin tulee 1. Sitten 2x2 2 on 4, siitä vähennetään 1 niin tulee 3. Sitten 2x3 on 6, vähennetään 1 niin tulee 5. 2x4 on 8, vähennetään 1 niin tulee 7. Eli tuolla tavalla jatketaan. Ja sitten viimeisenä on 2x500 eli 1000, siitä vähennetään 1 niin tulee 999. Eli tämmöinen summa meidän pitäisi laskea. Ja nyt kun tätä tarkastellaan, niin huomataan, että näyttäisi olevan aritmeettinen summa. Nimittäin aina kun siirrytään seuraavaan jäseneen, niin tuo arvo kasvaa kakkosella. Sama asia voidaan nähdä tuolta lausekkeesta, eli sinne kaksi kertaa tuo muuttuja arvo. Jos muuttuja kasvaa yhdellä, niin tuo osa kasvaa kakkosella ja tuo vähentäjä säilyy muuttumattomana, niin siitäkin nähtäisi se, että tuo jonon jäsen kasvaa aina kahdella pykälällä. Ja nyt siis on havaittu, että meillä on aritmeettinen lukujono ja kirjoitellaan pikkasen tietoja näkyviin, mitä on saatu selville. Eli ollaan siis laskemassa aritmeettisen lukujonon summaa. Ja tässä lukujonossa ensimmäinen termi on ykkönen. Sitten differenssi d on kakkonen. Ja viimeinen termi, eli a, n, on 999. Ja nyt me ei tiedä, mikä se n on. Montako näitä termejä tässä on? Itse asiassa tarkkaan ottaen me tiedetään. Tuolla me tiettiinkin se. Se oli 500. Eli Kirjoitellaan se näkyviin, eli n on 500, eli tuo on sama kuin a 500, noin. Ja nyt näillä tiedoilla me saadaan tämä summa laskettua. Eli summa näistä 500 termistä on ensimmäinen termi plus tuo 500 termi jaettuna kahdella, eli keskiarvo ensimmäisestä ja viimeisestä, ja sitten kerrotaan tuolla lukumäärällä, eli 500. Eli se kaavahan oli, että summa näistä termistä ensimmäisen ja viimeisen termin keskiarvo jaettuna kakkosella kertaa lukumäärä. Ja nyt sitten kun sijoitellaan nuo arvot tuohon, eli A1 oli 1, A500 eli 500 termi oli 999, jaetaan kahdella ja kerrotaan lukumäärällä eli 500, niin siitä saadaan 1 plus 999 on 1000, se jaetaan kahdella, tulee 500 ja se kerrotaan vielä saalla, eli sahan 500, eli saadaan 500 potenssiin 2, ja se on niin paljon kuin 250 000. Ja merkitään sitten vastaus näkyviin vielä, eli summa i käy ykkösestä 500 lausekkeesta 2i-1 on 250 000. Hep sellainen esimerkki tällä kertaa. Mutta eikö ole muuten hieno tuo, tuo sigma-merkki? Se no erittäin, erittäin niin kuin elegantti, jollain tavalla niin kuin sofistikoitunut. Ainoa kysymys on se, että kuuluuko sinä tarjoilla punaviiniä vai valkoviiniä?